Nottaa terve. Piti alkaa kaatelemaan pihapuita tossa, mutta on niin puuskittainen ja pirullinen toi tuuli, että ajattelin, että se on nyt parempi antaa olla, että kaikki tietää, ketkä on pihapuita kaadellut, että silloin täytyy olla hyvä kaadon suuntaa ja taikka myötäinen tuuli tai tyyni. Ja nyt on puuskittainen tuuli, kun mullakin on tässä jos jonkinlaista rakennusta ja autoja ja peräkärryjä ja traktoreita ja kaikkea tuo pihamaalla, niin on parempi nyt odottaa muutama päivä, että saadaan fiksumpi ilmanala ja sitten aletaan pistää huojuvia lappeleita. Tuossa on neljä, viisi, korkeintaan kuusi puuta tarvitsee lyödä nurin, niin. Niitä ehtii sitten. Joo, niin ajattelin, että säädetäänpäs tämä tiili MS260, niin kun tässä oli säädöt ihan päin peetä, kun tämä tuli mulle, ja mä nyt vaan käänsin sieltä perussäädön, eli yksi kierros molempia auki. Ja nyt se käy ainakin tyhjä käy niin ihan nätisti, ja kyllä se nyt tuntuu kiertävänkin, mutta katsotaan mittarilla ihan pirruttaa tuossa ulkona, että kuinka se pöräjää. Tyhjäkäynnin pitäisi olla siellä jossain 2600-2800. Sillain te ketju ei pyöri. Ja huippukierrokset tässä on se 13 000, eli tehdas säätö. Niin mä säädän sen sillä, että se on pikkusen sen alle. Niin eipä ainakaan mistä laihalle. Lämpötila on se joku, olisiko plus puolitoista. Ulkona, että ei ole pakkasella. Niin, katsotaan tuossa ulkona, niin otetaan tuosta tuon oikein stiilin tekemä. Tämä stiili on joillekin sitten niin kauhea kirosana, että menee yöunet. Kalsarit on ruskeana aamulla, kun kuuleekin sana stiil. Niin, katsotaan tuossa pihalla, kun mä saan tämän kameran paikoille ja käytettyä vähän lämpöiseksi tuota sahaa, niin katsotaan, saadaanko se säätöihin. Jatketaan ulkona. No niin, nyt se olisi vähän jo lämmitettykin ja ei mitään, mä nyt pääsin käyntiin ja katsotaan. Otetaan tuo mittari tuohon noin. Yeah.
Noin loppu meteli. Näin helppo se on säätää. Näin helppo se on säätää tosiaan. Niin. En tiedä, onko tästä kellekään mitään iloa tämmöisestä videosta, mutta tulipa nyt tehtyä. Ja se on ainakin säädöissä. Ja siitä nämä on hyviä nämä laatusahat, ettei tarvitse pitää ruuvimeisseliä mukana mettässä. Kun nämä kerran säätää, niin se on sillä hyvä. Ja varsinkin kun ajaa pienkone pensalla. Se on tasalaatusta ja hyvä ainetta, eikä kärryä, ei tahrikonetta. Ei me vaimentaja tukkoa. Se on aina hyvä. Mutta ei tässä sen kummempaa. Nyt on stiilisäädöissä ja saa alkaa laittaa huojuvaa lappeille. Näihin kuviin. Moikka!